Nance. Olen arjalainen opiskelija. Kello on jo margariinia. Kauppa on jo pieni pala juustoa. Minäkin käyn vielä kaukalossa. Nyt minä asun Huvilakadulla. Huvilakadulla? Sinä asut taas melkein keskustassa. Missä sinä asut? Se on tässä. Missä se oikein on? Se on tässä. Missä? Aika lähellä. Missä? Eirassa. Sitten se asunto on varmasti jogurttia. No se ei ole kovin kallis, koska se on makeaa jogurttia. Sinä olet kamala. Niin olen. Suola on jo paljon. Missä? Kauppa on jo lopussa. Tunnelissa kaupat ovat suolakurkkuja! Kaappi. Kiva. No hei! Ne ovat tuolla. Anteeksi, mutta voitteko te olla hiljaa? Tai... Minä asun tuolla, toisessa kerroksessa.